Rainer Aro on Suomen tasavallan seuraava presidentti. Mauno Koiviston kauden päättyessä virkaan astuva presidentti Rainer Aro antaa vakuutuksensa eduskunnan täysistunnossa. Virkaanastujaisia vietetään perinteen mukaisesti presidentin linnassa helmikuun lopussa. Kiitos. Eiköhän tätä nyt ole jo katseltu tarpeeksi. Yksi aikakausi on nyt päättynyt. Herra presidentti, te olette ollut maan paras presidentti, eikä uusi voi vetää teille vertojaan. Lehto, te olette hyvä mies. Ja pitääköhän tasoa yhtä erinomaisella kuin tähänkin asti. Mitäs täällä oikein lorvitaan? Presidentti saapuu kohta ja täällä vaan kessutellaan. Hurme! Eikä teillä parempaa tekemistä kuin ikitellä hameväkeä. Eiköhän meillä jokaisella ole oikeus käyttää lailliset taukomme kuten haluamme, herra adjutantti. Mitenköhän kihlattunen mahtaisi miettiä tuosta? Sentään minä en näe päiväunia presidentistä. Herra Lehto. Mitä te kehtaatte? Hurme! Takaisin, hurme! Perkele!